Tän samalla kuin kaikki YouTube super yper kuvaajat ja jäpä kävelee autoon ja ovi aukeaa ja sit sä hyppäät sinne ja... Ei sulla varmaan rekkiäs päällä. On. Onko? On, mennä vaan. Joo, mä oon professional YouTube kuvaaja. Menet sinne. Joo. Noo. Anna palaa, Esko! Tää on akku tyhjä. Eikä. Akku tyhjä. No niin, Esko. Laita uusi. Tässä naapurissa Kani Anssin autohuolla ja saadaan pyöränkulmat oikeaan seikkaan. Tässä näkyy, tässä on sijaisautojakin, jos huoltoon meinaatte tuoda joskus autoa, niin täältä saatiin just täys kyllä tuohon nosturille ja katsotaan minkälainen homma tää nyt on. Onks meillä joku toimintasuunnitelma tähän? Onks ne säädöt vitulla? Ei. Onks se säädöt? On, hyvissä säädöt. Onko? On. Ei siellä päinkään vai? Niin. Onko sulla kukaan kertonut lähtötilannetta? Ei. Mä ajoin ton toisen puolen seinää. Tää varmaan kiertää kori. Mites me saadaan sit niinku suoraksi tää menemään? Kyllä saadaan se. Niinku ajosuunta. Saadaan me niinku ajo? Saadaan. Hienoa. Nää osaa. Me ei osata. Hyvä, että joku osaa. Sen takia me tultiin tänne. Käydään vähän kurkkimassa. Tää on aika hienoa. Mä oon just tavannut tänne Hollolaan. Nosturipaikkoja on. Onko tää hyvä palvelu? On. Erinomaisen hyvä palvelu. Ei niin. Muuta kuin kortti koneeseen. Kerros meille vähän katsojille, että missä me ollaan nyt. Mika ja Anssi autohuollot Hollolla. Mitä täällä tehdään? Tää kaikki merkit. Ihan kaikki. Ihan kaikki. Mut paremman laadulla kuin merkkihuolto. Aivan varmaan. Ja parempaa hintaa etenkin. Niin. Tuskaltaa tuoda ihan minkä auton vaan. Ihan voi tuoda vaikka Skyline, ei haittaa yhtään. Miltäs tää näyttää tämä ja rokkis? Ilme kertoo kaiken. Se näyttää projektilta, ei mikä se toivottavasti kohta toimii. Kuulitko nyt käännöt siinä? Kuulin. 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 Ei voinut kukaan olla kuulemassa. Elikkä nythän me saatiin tähän vähän lisää ostoslistaa, koska nyt tähän nämä tukivarret, mitkä täällä vakioskailla niin taka-akselistossa on, niin osoittaa hieman väärää suuntaa. Elikkä ei ole niin kuin pystysuunnassa, ei ole säätöä, vaan kun yhtä lähtee säätää, niin se lähtee niin kuin kieroon joka paikkaan. Että ehkä Vaisväpin taka-akselisto siinä olisi nyt niin kuin asiaajana. Ongelma on tässä, että nämä tukivarret eivät ole tämän akseliston suuntaisesti, vaan ne on tälleen väärässä kohti sivussa. Ja joskus insinööri ei ole miettinyt tätä autoa driftingiin varten, vaan meidän täytyy ostaa semmoset osat sinne, mitkä on sinne tarkoitettu. Laitetaan nyt niin lähelle, kun se näillä osilla menee ja kaataa sit mihin, mitä sen jälkeen, että miltä se tuntuu se ajaa. Siitä tämmöset menee asiat niinku ihan joka suuntaan. Elikkä hän menee vaihtoon. Siellä on vakio tukivarsi vielä ja siitä ei ole tarpeeksi säätää, eli tämä menee. Taidaan rengasta sinne, minne halutaan. Nyt päästiin meitä tyydyttävän tulokseen nyt tässä näillä osilla, mitä on. Kiitos.
hakea tuota tukivarret tohon Skyline. Nyt siellä on sitten semmoset tuolla takakontissa, niin mennään asentamaan ne Skyline. Tää vaan katsoo, että minne mä oon menossa. Nyt tässä minkä takia tässä hirmuisella touhuumisella tätä yritetään saada nyt äkkiä läjää nopeasti ja heti mulle kaikki nyt, koska huomenna on tuolla Vauhtipuistossa Vantaalla uuden moottoradan testipäivä. Sinne otetaan 5 autoa, 5 drifting-autoa, 5 suoraan menevää autoa ja sitten sitä testaillaan, että mihin ne turva-alueet pitäisi tehdä ja pystyykö sitä rataa driftata, pystyykö sitä ajaa ylipäätänsä niin kuin mitenkään, että ollaan vähän niin kuin pioneereja siinä radan käytössä ja tämmönen mahdollisuus kun tulee, niin kyllähän se nyt täytyy käyttää, että sinne täytyy saada vehkeät nippuun. Meillä on 2 autoa ja Silvia on alustasäädössä. En tiedä monta näitä autoja pitäisi olla, että se on. Että on varmaa, että ollaan radalla, että varmaan joku 7 rivissä. Sitten rakennellaan yhdessä illalla autoa ja yritetään saada se toimivaksi. Ja antaa sitten lisää hallilla vähän videoita, mitä laitetaan mihinkin. Mutta nyt hop hop hollolaa. Mikä siellä on väärin? Tulee tätä renkaat takaa. Koska takakelkka pitää irrottaa toisesta päästä. Tuon saa vaihtuu, että sieltä mahtuu pultti tulee. Oikeesti? Kyllä. Ei. Ja niin, tiivistyy. On liian helppo. Ei käy. Nämä. Ja nämä vaihdetaan sinne sen takia, koska rengas kuluu epätasaisesti, mitä silloin säädettäessä vähän meinattiinkin, että näin käy ja näinhän siinä kävikin. Tuotettuu kelkkaa täältä etupäästä alemmas, että mahtuu tukivarren edempi pultti tulemaan pois paikalle. Aika kätevä. Meillä on aikaa, ei yhtään. Huomenna mennään testaamaan Vantaa uutta rataa. Niko järjestää aina tämmösiä pikkujuttuja päivävaroitusajalla. Ja sitten tässä ei vielä kaikki, koska toi etupäähän en ole tyytyväinen siihen yhtään, joten sit kun saadaan toi takapää rengas suoraksi, niin sit mä haluaisin vielä toi etupään erilaisuus, koska se jää lukkoon se ääriasennossa, eli se jää vaan niinku hankala ohjata, kun se jää lukkoon, mutta meillä on tässä 21 tuntia aikaa, että pitää olla radalla ja siinä pitää vielä välillä käydä nukkumassa ja töissä, niin it's motorsport. Tälleen kun työskentelee, niin tää on tosi mukava. Tälleen polvillaan. Sitten kun noi kaikki on tehty, mitä tuossa äsken lueteltiin, niin siellä on vielä hammastangossa kyllä jotain väliä, että jostain pitäisi saada korjaussa. Ei mitään hajua, mistä semmoset löytyis, että kai tää tästä. Me huomenna ajetaan. Ajetaan sit vaikka vähän paskemmilla osilla. Tommi. Selitä ihan omin sanoin, että mitä pitää tehdä tuolla, että tukivarren vaihtoa? Mitä tässä niinku tehdään? Takakelkka. Ja itken kun muut nauraa. Tämä osa pitää vaihtaa niin takakelkka irti. Ei oo Jaappania insinööri kyllä miettinyt ihan kaikkea sitten loppuun asti. Kaikki on naamarit, sä näet mun maski vuotaa. On syvänä mennä syvättees, mut syvemmälle luota. Taa ja vaihda kaista, auto vajas vastaan. En mä oo elossa. Ei mua väsyttää! Mitä te on huolena viisteestä? Mitä tulee viisi? Kaikki autossa on vuotaa, se mun vaimo pitää. On arvaamaton. Tää niinku perusasia. Silloin kun se tilaa väärin osin, niin on pakko saada mahtumaan. Maalattiin just nää ja tuolla teest noin varret kaikki siniseksi, niin jengi luulee, että meillä on rahaa ja meillä on vaispäppi tällä vaan. Oikees ne on kaikki itse tehty. Osat on oikeet, mutta auto on väärä. Monesti kun sanotaan, että hän jatkovarsi tai joku, että kirraa tää kovaa, niin mä haen Vesannon. Se on mun jatkovarsi. Huutomomentti. Turhaa hakee. Paljon toi on? Onko se 120 metriä? 320 korjaa.
Onko se niinku ollut semmonen väliaikainen pysyvä ratkaisu? Joo. Se on tosta vaan, niin meillä on nyt negatiivinen kamperi. Ei ollut homma ehkä mikä. Ei, se on kuin 4 pulttia ja alas ja ylös. Ei ja... niin, no siinä vaihtaa vaan tosta kato. Ei se ammattimiehet ei kauan ota. Näytäks mä väsyneelle? Niin näytän minäkin. Ollaanko me vähän väsyneet? Nyt on negatiivista kamperia. Nyt on... negatiivista sekä kamperia että äijät. Niin, mä oon saatanan negatiivisia. Niko on ollut niin negatiivinen, että se on tarttunut tähän autoon. Jep. Mistä liian johtuu? Tietäjät tietää, tost vaan. Niin, vanhat on lattialla ja uudet on kiinni. On homma eikä mikä. Voi olla, että tota joutuu ottaa jopa inan taaksepäin. Heppö! Onks tää? Mut mites kun tää puoli ei oo? Tää puoli ei oo oikeesti. Tost vaan. Joo, missä niitä sokki oli? No miksi et tehnyt sillä, mikä tuli sieltä paketista? No kun ei mulla annettu. Taas tästä näkee saantana, kun tilataan osia ja on kaiken maailman hienot kapeat erikoistyökalut, niin sit nää piilotetaan. Et joo, tee sillä jakoa avaimella. No kun ne oli sen setin mukana ne sokat. Mitkä? No sokat. Missä ne on? No Sami laittanut ainakin no, piiloon. On ihan samanlainen sokkarakkaani kuin mitä siinä on siinä paketissa. Markus, mikä mittaasteikko? Mitä se on säädetty? No... pitää saada 1,5 kuplaa enemmän. Pystymässä. Niin. Sanotaanko me sitten Mika ja Anssin tänne korjaamolle, että me otettiin se 1,5 kuplan verran niin minua, että ottakaa sen verran. No, mutta jumalauta, jos ei ymmärrä simppeli niin mittayksikköä. Niin, 1,5 kuplaa. Se on ihan sama mikä yksikkö, jos sä pystyt niin selittämään sen logiikan. Niin. Tässä tämä logiikka on hyvin simppeli. 1,5 kuplaa. Rengas on suorassa näin. Kun rengas on suorassa, jos lasketaan alas, niin sit se niin, muuten onhan kääntyy. Jenkilässäkin jalkoja, tuumia, mitä asteikkoja ne... Ihan yhtä tyhmiä. Ihan yhtä typeriä. Meillä on kuplia. On kuplia. Voitais puhua millimetreistä, mut kun on jalkoja ja kaikki, saa tiedä millä elimellä näitä pitäisi ilmoittaa. Kuule, laittaa 1,5 kuplaa vielä. No tää on niinkö tää kupla hei, päättyy kesken. Mä haluan nyt kiinni tän, ja tämä on väärä avain. Ah, sä haluat oikean avain. Ota sieltä oikean avain meidän laatikosta. Eikö, onks sun 26? Tässä. Onks tää hei? Minkälaiset kuplat tässä avain? Tässä on 26 kuplaa. Ei, no on näin. Se on viidesosa kupla. Tuossa kuvaa, niin nähdään. Tohon kulmaan haetaan. Toi on aika tarkalleen. Ota sarvi pois. Tiedätkö paljon? Käydään katsoa tätä. Tiedätkö paljon tää on? Se on 1/4 kupla. Ei, se on 0, tai negatiivista 0,3. 0,3 negatiivikuplaa. No tää on muuten paljon enempi tämä näin. Mm-hmm. Tän kupla-arvo on niinku jotain 1,2. Täällä on vähän enemmän. Tää pitää saada pystyyn. Kaikki on aina ihmetellyt, että miten säädetään drifterin alusta. Niin tälleen säädetään drifterin alusta. Et katsotaan kuplat kohillaan. Eli ei me tarvita muuta kuin vatupassi tähän ja kupla. Joo, eli vaihdetaan siirtopumppu. Mä sain semmoset ohjeet, että otatte varalle siirtopumpu ja laitatte sen laatikkoon sitten sen vanhan, niin minähän kuulen, että ostatte varalle siirtopumpu ja laitatte siirtopumpun laatikkoon, mutta siis se uusi siirtopumppu on nyt tuolla autossa ja tämä vanha otetaan varalle, että toimii varmaan pikkasen paremmin, eli täällä on myös pikkasen tätä vaahtoa tuolla, mä en tiedä onks toi, näkyyköhän siinä. Siellä on pikkasen turvatankista tullut tätä keltaista vaahtoa, mutta mä luulen, että tää on aikaisemmasta vaahdosta, koska mä oon vaihtanut sinne semmoset kunnolliset, niin tää pumppu on ollut koko ajan. Niin. Elikkä jos tämä pumppu, tämä raaka suodatin, menee tukkoon, niin toi kone, niinku, se menee rikki sitten. Elikkä olkaa tarkkana ja kattokaa näitä suodattimia, että näissä ei ole mitään roskaa tuolla. Elikkä jos tosta ei mene bensa läpi, niin ei sit toimi konekaan, että ei saa keräjäsäiliö, ei saa ainetta ja sit sulaa kone. Tässä on nyt pikkasen kerääntynyt sitä, että onneksi vaihdettiin tää. Ja tää nyt puhistetaan ja laitetaan tonne varalle, jos tapahtuu jotain. Että siellä vähän benchiin ja valua.
Eli kello on nyt, paljon kello muuten? Liika, kello on jo liikaa ja huomenna... Mulla on ainakin nukkumaan mennyt aika. Iltapalat on mennyt jo ja äiti suuttuu, kun mä en ajois kotona, kun piti pikkukakkosen jälkeen piti mennä kotiin ja nyt mä oon vielä täällä tallin pyörimässä, niin millä selvetillä mä tän äitille selitän? Mutta... Koen me tää tänään vielä saadaan nippu. Vähän väsyttää. Taas kun tarvii apua, niin Niko tulee kameran kanssa. Kyllä. Ai tarviiks apua? Oota vähän kamera. Ui perkelees. No. Nyt on joo. Nyt on kupla. Taas sä maksoit joo. Lähetään viemään näitsemisen radalta. Mikä fiilis? Se rata on korkattu. On se vähän vielä vaiheessa tää meidän auto kyllä. Liukas se on kyllä, ihan sikaliukas. Auto vaan rata. Häh? Auto. Rata on sikaliukas. Oliko? Kuin kapealta tuntuu? No se on aika kapealta. Katsotaan se huohotus. Nyt on Vantaan rata korkattu, mutta siinäpä ne sitten oikeastaan olikin, mitä tältä reissulta voi kertoa. Huohotusjärjestelmä ei ole vielä valmis, niin joudutaan lähteä kotiin ja ajot kesken. Jätkii vituttaa. Me mennään nyt syömään.